ihmiset kokee hirveästi paineet, että minkä kokoinen se, niin kuin se kalaverkko siellä sosiaalisessa mediassa on ja kuinka monta seuraajaa sulla ja muuta. Ja mulle mielestäni se on ihan sama, jos sulla on 10 000 seuraajaa, mutta jos ei niistä ketään kiinnosta, että kuka siellä on tai mitä siellä teet, niin ei. Et pelkästään semmoinen joku ulkoinen kuva, niin mitä sillä on väliä? Paljon tärkeämpää, että on 10 semmoista, jotka on aidosti niin kuin kiinnostuneita susta, että se tai niin kuin haluaa keskustella sun kanssa tai haluaa jutella sun kanssa tai on joku yhteinen tarttumapinta ja jos tulee niin kuin kadulla vastaan, niin ne moikkaa. Niin mun mielestä se on niin kuin aika oleellinen juttu. Vili Rimpsisä, tervetuloa Bronxcastin pariin. Jakso numero 56 ja äänessä tuttuun tapaan Arttu Käykö, Rookie Communications Oystä. Ja ennen kuin lähdetään varsinaiseen asiaan ja päästetään vieraamme ääneen, niin pari mainosta ihan vilpittömin mielin. Niin kauppakamarin kanssa ollaan järjestämässä tämmöistä digituottamaa valmennusta alkaen toukokuun lopussa, niin sinne otetaan 10 firmaa kautta muuta organisaatiota mukaan, niin jos ketä kiinnostaa tämä digimarkkinoinnin kehittäminen, niin tulkaa ihmisessä mukaan, se on oikeasti aika fiksu setti, ja jos korona ei pahene, niin mennään livenä, että siinä on tämä tämmöinen vertaistuen elementti myös läsnä, ja siinä tosiaan rakennetaan niin digimarkkinointiprosessi, että se niin kuin tiedän, koska tätä on muutaman kerran tehty ja pilotoitunut, että tämä oikeasti toimii, niin siihen rohkaisen mukaan, niin pelkästään sen takia, että saadaan teiltä rahat pois, vaan siitä oikeasti apua. Ja pistän ilmoittautumislinkin tuohon show notesihin, niin käykää ainakin vilkaisemassa, jos ketä tämä asia liippaa. Sitten tämä uutiskirjan rintamallahan on nyt aktivoiduttu hiljaiselon jälkeen. Se lähtee nykyisin joka viikko perjantaisin ulos, ja siinä on myös niin kuin aina jotain vinkin tynkää viestinnän markkinoinnin ihmeellisestä maailmasta, ja ken kokee, että meidän sisältömme ovat olleet hyödyksi matkalla, niin siinä on yksi kanava sitten lisää, niin linkkaan tilauslomakkeen senkin tuohon mukaan. Niin. Se siitä. Nyt mennään sitten asiaan. Tänään meillä on vieraana Petja Vuojärvi. Tervetuloa. Kiitos Arttu. Petja, mulla on ollut ilo ja kunnia tutustua tuolla Superiomaan hallituksessa, missäkin Petja on mukana. Ja hän on herättänyt huomioni, paitsi vallattavalla olemuksellaan tietysti myös sillä, että en tiedä ketään, kuka tuntisi niin paljon ihmisiä kuin Petja. Ja ottaen huomioon, että hän on 29V vanha, eli minun melkein 20 vuotta nuorempi, niin ajattelin ihan pyytää vieraaksi ja kysyä nyt silmästä silmää, että mistä niin kuin tässä on kysymys hänen tässä kyvyssään verkottua niin valtavan niin kuin tehokkaasti ja sille fiksulla tavalla, että ei suinkaan niin kuin mitenkään laskelmoidusti, vaan tykkää tuolla hirmu monessa asiassa, luetellaan kohta muutamia juttuja, missä olet mukana, mutta niin tykkää tuolla mukana ja olet sille rakentanut suhdeverkostoa ja näin poispäin. Niin jutellaan tänään vähän siitä, että mikä sinun ajatus on taustalla, onko siinä mitä ajatusta taustalla ja muutenkin. Niin mutta ihan aikana kysyn, että miten hurisee? No kiitos, oikein hyvin. Meillä on hyvä buugi ollut alkuvuoden töissä ja työrintamalta kumminkin aina, niin kuin, se on aika iso osa elämää aina joka tapauksessa tuo päivätyö, niin siellä on ollut hyvä buugi, niin sitten se myöskin samalla joustaa tai heijastuu kyllä kaikkelle muuallekin. Niin mikäs tässä, mukavahan tämä on ollut hieno vuosi kaikin puolin. Toistaiseksi. Joo, on tietenkin ehkä tuommoinen pieni tuommoinen lannistava tekijä aina välillä lyöpi eri asioissa niin vähän kasvoille tuo COVID, mutta ei ole kyllä meikäläistä hidastanut. Joo, niin kuin eilen tässä vielä taustajutustelussa totesin, niin sinut tiedetään varmaan kaikista muista paitsi varsinaisesta leipätyöstä. Kerro nyt ihmisille, mitä sinä oikeasti teet. Okei, joo, no siis Claudia Oyssä, eli suomalainen Joensuusta ponnistanut ohjelmistoyhtiö, toki nykyisin on niin Helsinki, Joensuu, Kuopio ja Dubai meillä toimistot, niin me on jälkimyynti- ja aluepäällikkönä, niin käytännön tasolla niin vastaan tässä semmoista Itä- ja Pohjois-Suomen kuntasektorin asiakkaista ja siellä ihan puhtaasti asiakassuhteen hallintaa ja myyntityötä siellä ja sitten aluepäällikön roolissa sitten tässä Joensuu ja Kuopio toimipaikoista ja henkilöstöstä,
niitä asioita tässä tulee niin kuin hoidettua. Niin. Semmoinen on työnkuva niin kuin oikeasti, mutta tota, kieltämättä se siis, no, sosiaalinen piiri, kun on Joensuussa paljon, niin tota, kun en tee Joensuussa töitä, niin, tai sitten teen töitä, mutta siis ei mulla niin kuin Joensuussa ole niin kuin hirveästi juurikaan ole asiakkaita, että ne on ihan muutamia. Että sillä tavalla niin kuin ei näy sitten taas se oma työnkuva, niin se näkyy kaikkialla muualla oikeastaan kuin täällä Joensuun kamaralla ja Pohjois-Karjalan kamaralla, niin sitten se on vähän erilainen tavallaan, että monesta tunnetaan, mutta tosi harva tuntee niin kuin paikallisesti niin kuin omasta työstä. Kyllä. Ja sitten mennään näihin harrastuksiin ja luottamustehtäviin. Mulla on tässä, piti hakea toinen riisi paperia, kun ei tuota muuta pystynyt muuta printtaamaan. Eli sä oot siis kaupunginvaltuutettu, sitten sä oot kaupunginrakennelautakunnassa, rakennussa ympäristölautakunnan puheenjohtaja, sitten sä oot Islo Oyn hallituksessa, edellä mainitussa Superjaman hallituksessa, sitten sinä olet Pohjois-Karjalan moottorikerhon puheenjohtaja ja sit nyt aloitat kohta, olet jo oikeastaan aloittanut, mutta kun toiminta lähtee kohta käyntiin, niin olet yksi kolmesta yrittäjästä tämmöisessä Provest Oyssä, eli pesuasemassa, ja sitten tietysti sinut tiedetään myös, olet pesismatseissa ja korismatseissa ollut vuosikausit kuuluttamassa ja näin poispäin. Tässä nämä niin kuin päällimmäiset tällä hetkellä. Siinä on tärkeimmät. Jäikö jotain mainitsematta? No tietenkin sitten omat harrastukset siinä päälle. No, sellaiset vähän aikaa vievät harrastukset, niin kuin golf, eikö näin? No juuri näin. Moottorikelkkailu ja motocrossi ja kyllä. Metsästys syksyllä. Siinäpä ne oikeastaan vuosi pyörähtääkin ja ei muuta kuin uutta kaakkoa. Mutta joo, kyllähän noita itse asiassa, kun aika harvoin tulee itse kyllä listattu, niin sitten rupesin eilen naurattamaan, kun juteltiin, niin tuosta. Että kyllähän niitä tehtäviä tavallaan periaatteessa on, mutta minusta kaikki on ollut kiva tehdä, niin ei siinä mielessä niinku, sen mikoista millään tavalla, niinku, että kaikki käyttää omaa aikansa, niin sitten se aika menee siihen, mitä siihen käyttää. Kyllä. Sitä mennäänkin tähän ytimeen, että tästä niin kuin verkostoitumisesta ja tämmöistä puhutaan paljon ja on niin kuin se on lueteltu yhdeksi niin kuin megatrendiksikin, että niin kuin tämä maailma niin kuin pyörii näillä verkostoilla ja varmaan näin ja tietysti nämä teknologia on vienyt sen eri tasolle ja muuttanut sitä dynamiikkaa, mutta tuntuu, että siinä on vähän häviä se ajatus sille, että jos niin kuin lähdet verkottumaan sille, että sulla on oma hyötynäkökulma mielessä, niin sitten se niin kuin menee perseelle se projekti. Ja tästä niin kuin halusin, että kerrot sinäkin niin kuin ihmisille, että mikä sulla on niin kuin semmoinen eteenpäin ajava voima, että olet näin monessa asiassa mukana, koska tiedän sinut sen verran tuntien, että se ei ole se, että mitenköhän minä hyötyisin tästä. No ei, en ole ikinä oikeastaan ajatellut, että mitenkö minä... Paitsi tämän jälkeen. No, tämän jälkeen, nythän minä sanon kaikkein kyllä. Siis, ja, siis jos miettii, että vaikka omia hommia, missä on niin kuin mukana, niin sitten se lista, mille, että moni sanoi, että se osaa sanoa ei, mutta se lista, mihin minä sanoin, ei ole vielä pitempi. Että kyllä niin kuin, aika moni on kysellyt vaikka minkä näköisiin kissojen hoitokotin toiminnan... Niin, yhtiön hallitukseen suurin piirtein, mutta kaikenlaista niin kuin tulee tehtyä, mutta kaikki mihin lähtee, niin on sitten semmoista, että siinä on niin kuin oma intohimo takana ja muuta ja niin kuin tykkää tehdä sitä, että jos lähtee, mun mielestä se menee vähän silleen, että jos sinä lähdet niin kuin tutustumaan ihmisiin tutustumisen vuoksi, niin että se tutustu ihmisiin, että kyllä siinä tavallaan... Pitää vaan tehdä semmoisia juttuja, mistä itse tykkää, niin sitten sieltäpä ne löytyy ne kumppanit niin kuin keskustella ja muuta ja sitten tulee ihmisiä vastaan ja tulee toisenlaisia ihmisiä vastaan ja sitten taas tulee seuraava porukka vastaan ja sitten niistä asioista kun juttelee. Mutta eihän jos ei sulla ole intohimoa, niin ethän se jaksa keskustella kenenkään kanssa sitä asiasta tavallaan ja kumminkin kaikki ihmiset on siellä yleensä samalla agendalla siinä kyseisessä niin porukassa mukana tai ainakin samantyyppisellä agendalla mukana siinä, niin jos siellä ei niin kuin ole tavallaan omasta halusta, niin kyllähän jäät samantien porukan ulkopuolelle, koska silloinhan sieltä on tavallaan niin kuin innoissa on kertomassa jostakin jutusta. Kyllä. Varsinkin nuorilla ihmisillä nyt tämä, niin kuin tämä sosiaalinen media ja LinkedIn tänään, niin tuo varmaan semmoista ihan niin kuin painetta jopa, että siellä pitäisi ja olet vähän niin kuin ehkä introvertti luonteelta asiaa. Ja muuta, että me en pääse elämässä mihinkään, jos me en niin rupea verkottumaan tuolla linkkarissa ja muuta, mutta tuo niin sama periaatehan pätee siihenkin, että ei ota sitä painetta. Jos siellä on joku keskustelu
johon on itsellä sanottavaa, kiinnostavaa, niin sanoo tai on sanomatta, on seuraa siellä. Voi pyytää jonkun niin kuin omaa, että olisi kiva hei verkottua sinun kanssa, ja jos ei tule vastakaikkuun, niin sitten ei tule, paskaako siitä, mutta silleen niin kuin, tuolla logiikalla, kun täällä niin kuin operoi, niin varmaan se lopputulos on sitten, mikä ikinä se onkaan, mutta varmaan suotuisin mahdollinen. No ilman, että menee yöunet siinä hommassa. Me on muutaman kerran töissä yrittänyt niin kuin esimerkiksi tehdä sitä, että me on lähtenyt niin kuin väkisin jossakin linkkarissa tai niin kuin siellä niin kuin väkisin lähteä tavallaan niin kuin tutustumaan ihmisiin ilman niin kuin, ja siltä, että nyt me saisin tuonne niin kuin verkot vesille tuonne noin ja muuta, niin ei sitä tule kyllä yhtään, ei mistään niin kuin varmaan positiivista tulosta ole. Että kyllä se niin kuin lähtee mun mielestä se tutustuminen ja ihmisen kanssa tekeminen, niin se lähtee siitä, että sä teet niiden kanssa asioita ja sä teet, niin kuin, että kyllä kaikki pitää olla luonnollista. Ja sama asia mun mielestä tuossa sosiaalismediassakin ihan hyvin nostit esille tuon mun mielestä tuon, että ihmiset kokee hirveästi paineet, että minkä kokoinen se, niin kuin se kalaverkko siellä sosiaalisessa mediassa on ja kuinka monta seuraajaa sulla ja muuta. Ja mulle mun mielestä se on ihan sama, jos sulla on 10 000 seuraajaa, mutta jos ei niistä ketään kiinnosta, että kuka asia on tai mitä sä teet, niin ei. Et pelkästään semmoinen joku ulkoinen kuva, niin mitä sillä on väliä? Paljon tärkeämpää, että on 10 semmoista, jotka on aidosti niin kuin kiinnostuneita susta, että se tai niin kuin haluaa keskustella sun kanssa tai haluaa jutella sun kanssa tai on joku yhteinen tarttumapinta ja jos tulee niin kuin kadulla vastaan, niin ne moikkaa. Niin mun mielestä se on niin kuin aika oleellinen juttu. Mä olen lähtenyt itse siitä, että niitä asioita, mitä tekee, niin tekee sen verran, en sano, että teen kovinkaan niin kuin hyvin, mutta sen verran hyvin, että ihmiset moikkaa, ketkä tulee kadulla vasta ja on niin kuin niistä asioista jollakin tavalla niin kuin perillä, niin tekee sen verran hyvin, että ihmiset moikkaa ja niin kuin muistaa edes niin kuin jollakin tavalla, että se peukku osoittaa jonkin verran ylöspäin. Että Niin tästä tullaan siihen, kun sulla on tosiaan niin älyttömästi juttua, missä olet mukana, niin miten sä pystyt hanskaamaan? Kuitenkin varmaan uskoisin, että motiivisi olla mukana on, että sä pystyt jotain lisäarvoa siihen niin kuin tuomaan, että et vaan haluaa hengailla ja saat ilmaisia viinereitä, mikä on ihan hyvä syy sekin lähteä monen mukaan. Mutta miten se, osaatko se olla itsellesi armollinen, niin kuin edellä mainittu kommenttisi viitaten, että se tuot, mitä sä pystyt tuomaan sillä niillä tunneilla vuorokaudessa, mitä sulla on, ja se sitten saa luoda riittää. Joo, siis tuo itse asiassa varmaan, mulla on varmaan joku niin kuin en tiedä, onko se joku ihmeellinen taito, mutta minulla tulee tämä kyllä itsellä ainakin se, että minkäännäköistä stressiä näistä hommista. Että en voi sanoa, että minkäännäköistä, mutta siis jos se on, niin se on niin kuin 5 minuuttia iloisille nuperhana, että tuo pitää nyt hoittaa ja sitten se häviää mielestä. Että tavallaan en koe sitä paineita millään tavalla, että mitä tahansa niin kuin tullekin. Se saattaa välillä näkyä lopputuloksessakin, että ei koe tavallaan paineita siitä, että sitten tavallaan me annan sen aikani siihen, jos me yritän keskittyä mahdollisimman paljon niin kuin siihen yhteen asiaan, mitä me teen, ja jos me jossakin kokouksessa, niin me keskityn koko ajan siihen ja käytän omaa aikani sen pienen ajan siihen valmistautumaan. Me on tosi huono valmistautumaan yhtä mihinkään. Mä oon aina ollut semmoinen, että ylioppilaskirjoituksessa tein samaan tien jo siihenkin aikaan tein jo niin kuin paperillinen näkee niistä suttupapereista ja heittelin niitä kavereiden päälle, mutta tavallaan, että se on suoraa asiaa ja sitten se käsitellään se homma ja välillä sitten tulee huomatta, että nyt tuli tehty pikku virhe, mutta ei se mitään ottaa pakki päälle ja tehdä uudestaan. Että se on varmaan niin kuin samalla heikkous, ja en tiedä, onko se heikkous vai vahvuus. Mun mielestä varmaan moni sanoo, että se on heikkous, koska sitten välillä tulee vähän mennyt perseellä puuhun, mutta niinhän se näin käypi. Mutta tehdään yhtä asiaa, ja en pysty keskittymään kahteen asiaan yhtä aikaa myöskään, niin mietin yhtä asiaa, ja sitten kun mä sen tehnyt, niin sen jälkeen mä siirryn toiseen asiaan, mietin sen yhden asian taaksepäin. Mutta mulla on ihan hyvin aikkaan tehdä niin kuin kaikenlaista. Mutta kun sä laitat verkkoa vesille tai uit muihin verkkoihin, niin onko sulla, eli toisin sanoen, kun lähdet johonkin niin kuin mukaan, niin mikä sun motiivi on siinä? Et mikä on sun mielestä niin kuin kiinnostavaa, kun on nämä hyvin kuitenkin erityyppisiä juttuja, missä siellä paljon olet mukana, niin onko se semmoinen, että sä haluat oppia itse, onko semmoinen, että siellä on varmaan kiinnostavia ihmisiä, haluan tavata, vai onko semmoinen, että tuolla me pystyn niin kuin muuttamaan maailmaa jollain tavalla? Mikä on se niin kuin ajava voima näissä? No ikinä mielestäni tai muistaakseni lähtenyt mihinkään sillä perusteella, että tuolla on mielenkiintoisia ihmisiä, minä haluan tutustua niihin. Eli kyllä me ollaan niin kuin aina semmoinen konkretia ja niin kuin se on joku juttu, että
moottorikerho vaikka, niin tota, Pohjois-Karjalan moottorikerho, mihin on antanut aika paljon aikaa viimeisen 5 vuotta, niin se oli ihan retuperällä, se oli 300 euroa tilillä rahaa ja motocrossata lähti alta ja ei ollut yhtä junioria ja muuta. Ja sitten otettiin parin kaverin kanssa, kenen kanssa ajettiin, niin että no ruvettahan tekemään. No sitten se päätyi vähän siihen, että minä rupesin tekemään ja tota, sitten aika pitkälti niin kuin itse hoidin sen siihen, että tuota, en tiedä paljon budjetillisesti olisi, niin kuin jos olisi tehty tilaustyönä, mutta varmaan kun 1,5–2 miljoonaa olisi mennyt tuohon Uuron Rossirattaan ja mitä meillä on nyt yhteensä mennyt ehkä 20 000 euroa siihen niin kuin kerättyä rahaa ja muuta, niin tota, et sieltä ne vaan syntyy, eikä me koo sitä millä tavalla niin kuin taakkana esimerkiksi. Tuossa niin kuin semmoinen esimerkki sitä. Sitten erilaisiin asioihin me on niin kuin kyllä niin Joensuulla niin kuin vaan pystyy ehkä olemaan, tai en tiedä, tai ainakin koen sillä tavalla, varmasti on moni on vielä enemmän joensuulainen, mutta me on jotenkin semmoinen niin juurtunut tänne ja tavallaan ylpeä vielä Karjalan poikki ja ylpeä siitä, oikeastaan sitten sieltä tulee semmoinen, ja sitten samalla semmoinen yhteiskunnallinen vaikuttavuus on oikeastaan aina ollut, ihan sama missä me on ollut, me on halunnut vaikuttaa siihen asiaan, mitä tehdään, ja me en osaa olla hiljaa takarivissä, vaan sitten me ei kohta yhtäkkiä huomankin tämän helkkarin, että se onkin vetämässä jotakin juttua. Mutta tota, et se tulee pikemminkin sieltä, että kaikki mihin me on kiinnostunut, ja esimerkiksi Joensuuhun me on kiinnostunut, mistä tulee sitten se, että minkä takia me on vaikka ollut tuossa niin paikallispolitiikassa mukana, niin kaikki mihin me on kiinnostunut, me on halunnut vaikuttaa siihen, ja me on niin kuin suoraan nähnyt niitä mahdollisuuksia, mitä sillä pystyy niin kuin vaikuttamalla tekemään, ja kaikkialla missä me on mukana, niin me on vaikuttanut sinne niin kuin sillä tavalla, että me voin sanoa, että tuo on minun kädenjälkeä tai niin kuin, että tuo ollaan oltu tekemässä. Että minun mielestä se on, niin kuin, se on semmoinen ehoto intohimo oikeastaan vaikuttaa siihen omaan ympäristöön, omaa elinympäristöön ja mitä niin kuin tekee ja harrastaa ja elää, niin sitten tavallaan, että haluaa koko ajan olla vaikuttamassa siihen asiaan, niin se on mulle semmoinen niin kuin drive siihen, että ja sitten kun me tiedän asioita, millä tavalla pystytään vaikuttamaan ja mitä pitää tehdä, että mikäkin asia muuttuu. Mulla on tosi hyvä semmoinen kyky oikeastaan, niin kuin, en tiedä mennäkö tämä nyt vähän leipomiselle, omien kykyjen leipomiseksi, mutta niin ehkä semmoinen, mulla on semmoinen kyky niin kuin nähdä se, että ja laittaa niin kuin drivea suoraan niin kuin asioihin ja että mitä pitää tehdä, että niin näitä asioita saadaan muuttumaan, että en ole oikeastaan ikinä ollut semmoinen teoriapohjainen ihminen, vaan ollut semmoinen kädet saveen tyyppi. Ja tuota, niin sen takia välillä sitten vähän sattuu teoreettisia virheitä ja muuta, mutta vähän yhdistelleen juttuja pään sisällä ja sitten nostaa käden ylös virheen merkiksi. Ja totte, että kokeilepa huomenna uudestaan. Niin tuota, mutta ihan hyvin me on pärjännyt, enkä toivon mukaan niin hirveän monta ihmistä ole suututtu. Ja mikä on kyky sekin, että täytyy osata olla itsellään armollinen monissa asioissa, mikä no niin joo, tässä korostuu. Niin tässä, että se semmoinen niin better done than perfect, mitä hoen paljon, niin se on vaan semmoinen niin mantra itsellekin. Että jos jumalauta sitä täydellisyyttä niin aina odottaa, niin sitten jääpi hommat niin piippiin. En minä oikeastaan. Enkin minä olen ollut aina vähän semmoinen, että pääasi, että tapahtuu, eikä niinkään. Että ihan se on, mitä tapahtuu, kunhan tapahtuu. Niin. Mitäs niin tietenkin näähän on, kumpi oli ensin, muna vai kana, niin nyt haluat vaikuttaa asioihin, niin siihen tietysti on luonnollisesti hyötyä siihen verkostosta, että oot niin kuin aloittanut ja nyt tietysti on niin tiedetty aika hyvin, niin kuin kelle soitella, kun joku asia on niin kuin edessä tai mikä ikinä pulma onkaan. Niin onko tämä nyt koko ajan enemmän sitä, että verkostossa on se voima, että kun haluat, että asioita tapahtuu, niin se tiedät, että kenen kautta niitä kannattaa lähteä niin kuin edistämään. En puhu nyt loppuksesta, vaan ihan ylipäätään. No joo, kyllähän se auttaa. Onhan se nyt sanomattakin selvää, että jos se niin kuin, tiedät ja tunnet ihmisiä, niin ainakin uskaltaa kysyä. Mutta sen on oikeastaan itse ottanut aina asenteeksi, että jos kysyy joltakin johonkin apua tai tukea tai muuta, ja kun tietää vaikka itse, miten paljon menee aikaa niin kuin asioihin, tai mitä resursseja tahansa menneekin, niin ikinä ei pidä olettaa mun mielestä sitä, että joku toinen lähtisi mukaan. Et se on mun mielestä aika niin kuin oleellinen juttu sinne verkoston käytössä, että aina pitää olla tyytyväinen siihen, että joku kuuntelee sinua, eikä siihen, niin kuin, että
ei pidä niinku ruveta, että jos sä kysyt joltakin apua, että no joo hei, että teetkö Arttu mulle nyt tommosen 5 tunnin radiolähetyksen, tai että periaan se Arttu ei taas tehnyt yhtä mitään nämä asiat. Niin. Ei saakin ollut mitään hyötyä taas, niin. Vaan pikemminkin se, että sä uskallat kysyä asioita. Niin. Ja sit vaan pitää olla tavallaan se, mitä sanoit, itselle armollinen, niin pitää muistaa se, että kaikki ei ole yhtä innostuneita niinku samasta asiasta. Kyllä. Mutta varmaan tuo on just sitä, että ei tuolla voi niinku operoida, jos on aina sen mielessä, että nyt kun minä teen tämän, niin mulla on chanssi kysyä joskus vastapalvelussa, että silloinhan se tullaan taas ihan siihen samaan, että niin kuin verkottumisessa on oma hyötynäkökulma niin mielessä, niin silloin se niin kuin häviää se vilpittömyys. Se minua ärsyttää, niin kuin, että jos niin kuin ruvetaan laskemaan talakkotöitä. Mm. Että niin kuin, tavallaan minä en ole ikinä tavallaan itse niin kuin kokenut sitä sillä tavalla, että nyt kun minä teen tuonne 8 tuntia pankki, niin joku on mulle velkä. Ei, se on 8 tuntia on käytetty ja se on siinä. Et tavallaan että minä niin kuin itse koen sen sillä tavalla, että sinä teet tasan sen, minkä sinä itse teet. Ja se on vähän niin kuin eräästä paikallista liikemiestä lainat, että sijoita sen verran, kun olet valmis hävimmän, niin kyllä. Tavallaan näissäkin hommissa, niin tee sen verran, kun olet valmis tekemään. Kyllä. Miten somemaailma asemoittuu sinun niin kuin tähän luonteeseen, että touhutko se siellä samalla intensiteetillä kuin täällä Irlissä in real life? En yhtä paljon, ja olen yrittänyt sitä vähän mun mielestä vanha Facebook oli niinku silloin, kun se tuli joskus 15 vuotta sitten, niin just jotain kahta, että 15 vuotta vanhoja Facebook-päivityksiä ja 10 vuotta vanhoja, kun niinku on kavereille laittanut seinälle viesti, että heräsin ja on krapula, niin silloin se oli mun mielestä niinku se oli sopivan niinku se oli aika intensiivistä ja pientä. Nythän niinku siellä ei suurin piirtein Facebook-päivitystä et saa tehdä, jos et on niinku muuttanut maailmaa pyörimissuuntaa suurin kyllä. Piirtein, niin mennään vähän itteni sitten se, niin kuin, että aika kiiltokuvaa tehdään monesti niin kuin Facebook kyllä. Tai IG tai niin Facebook tai linkkari niin elämästä, niin sitten tehdään monesti vähän liian kiiltokuvia. Minä olen yrittänyt vähän ehtiä semmoista omaa somaa ja presenssiä, että mikä se voisi olla ja nuo IG-tarinat on oikeastaan semmoisia, että niistä minä tykkään, että se tuli ekana, ei nykyisiä se tarina on meillä kaikkialla, mutta minun mielestä se, niin kuin, mihin se ekana tulee, niin sitten se niin kuin, siihen istuu, niin sieltä minä varmaan niin kuin, eniten tavallaan itse tykkään niitä tehdä ja niitä varmaan tullekin tehty sitten eniten ja minun mielestä somessa on täällä, niin kuin, somessa pitäisi pystyä näyttämään sitä, että mitä sinä niin kuin teet, eikä semmoista, niin kuin, että mikä sinä olet sunnuntaina kello 16. Että niin kuin vanha ajan tämmöinen, että kirkosta kun tullaan, niin se on niin kuin se ainut kuva, että sinä postat niin kuin viikosta sen sinun täydellisen hetken. Niin se on mielestäni, niin että ei se ole mitään niin kuin semmoista tarttumapintaa tai mitään hauskaa. Että tiedän monia hyviä semmoisia sometyyppejä, jotka ihan niin kuin randomeita. Mutta sitten naurattaa ihan hulluna, kun niillä on, niinku, ja minun mielestä some on niinku viihtymistä, että ei se, toki moni tekee sitä ammatikseen. Eli et esimerkiksi LinkedInia käytä systemaattisesti verkostosi kasvattamiseen. En tosi huono linkkaaja on, että en tiedä, onko linkkaaja, onko LinkedIn käyttäjä linkkaaja. On se nyt. Minä olen tosi huono siinä LinkedInin ja minulla on jotenkin aina vaikeaa, no nyt on tämä tietenkin jaettu linkkarissa, mutta minulla on jotenkin tosi vaikea kirjoittaa sinne, että saavutin tällä viikolla töissä tämmöistä ja tämmöistä. Niin. Mutta kukin tyylillään se on tässä sarjassamme mutta tämä on niin kuin hyvä esimerkki, että ei se, niin kuin se niin kuin elämä ole vielä pois juljettiin verkostoitumispaikka, vaikka moni tuntuu kuvittelevan ja tietysti tämä korona on vaikuttanut asiaan. Oletko se aina ollut tommonen, että leikit viidellä hiekkalaatikolla yhtä aikaa? Ja no kyllä me varmaan, ja se varmaan mikä, niin me en oikeastaan ikinä kuulunut mihinkään porukkaan vaikka koulussa. Et me olin vähän kaikkien kanssa. Me olin niiden niin sanotusti huppupäisten kavereiden kanssa, ja sitten me olin niiden kaikkien muidenkin kanssa. Ja niin kuin, me olin vähän joka porukassa. Me olen ollut vähän joka porukassa mukana, ja sitten mulla on sitä kautta tullut vähän sellainen, että niin kuin, verkosto on vähän niin kuin kaikkialla. Että me on niin kuin perhana tuolla Lappiokädessä tekemässä motorossiratteja, sitten minun seuraavana päivänä kaupunginvaltuustossa istumassa ja sitten taas seuraavana päivänä pesispeliä kuuluttamassa ja muuta. Että niinku, et ei ole semmoista niinku, tavallaan, en osaa oikein lokeroida itseäni mihinkään ryhmään. En tiedä, varmaan joku joka paikka höylä voi olla semmoinen, että
tekee kaiken, mutta ei mitään valmiiksi. Tuleeko ikinä kynsille siitä, että oltiin monessa mukana, että vaikka niin kuin ulkopuolisesta tahoista, että pitääkö sinut tännekin nenäs tunkea, vai onko se niin kuin lähtökohtaisesti suhtautuu positiivisesti? No ihan varmasti. Vetää monessa mukana. Siis pääosin positiivisesti, ja ihmiset niin kuin tykkää jutella kaikista asioista. Mielestäni se on hyvä, että mulla on monen paikan tarttuva pinta, että me voi jutella monien eri ihmisten kanssa, niin kuin aina löytyy joku niin kuin yhteinen asia, ja niin kuin sitten me saadaan kuulla, jos naapuripöydästä joku juttelee, että mikä ne tuoli sinne, ja rupeaa niin kuin puhumaan jostakin niin kuin aivan tuntuu. Ja sitten tämmöinen sukuvika on, että niin on kuullut jostakin asiasta minuutin puhuttavan, niin sen jälkeen pidän itseäni ala-asiantuntijana. Terveisiä vaan sinne. mutta ehkä emme muista enää, mikä oli kysymys. En minäkään. Nyt katkesi enempikin ajatus, mutta sitä me olemme sanomassa. Onko tämä avannut sulle, niin kun, on tietenkin jossain määrin ovia, mutta näetkö se, että se on niin kun se, missä olet vaikka nyt työssä tai muussa, niin on seurausta siitä, että olet vaan niin aktiivinen. Käytetään nyt sanaa verkottuja, kun se on tämän lähetyksen teema, niin onko se semmoinen, joka koet, että se vähän niin kuin sanelee myös sinun esimerkiksi uran? No kyllä joo, ja kyllä se niinku, kyllähän työnkuva on muovautunut sit sen mukaan myöskin, että nyt on 6 vuotta tulee Claudialla täyteen oikeastaan, ja sitten mä aloittelin ihan perusmyyntineuvottelijana, ja sitten sieltä on lähtenyt niinku pikkuhiljaa liikenteeseen, ja kyllä koko ajan niinku kaikki PR-tapahtumat ja tämmöiset niinku, erilaiset tapahtumat, ja sitten tietenkin niinku tämmöinen laaja asiakassuhdeverkosto ja sen ylläpitäminen, niin kyllä ne, niinku, että niistä tykkää eniten, ja niissä varmaan pärjää parhaiten ja muuta, niin kyllähän se niinku samalla sanelee niinku sitä, että mihinkä se urakin tavallaan kehittyy, että emme varmaan voisi olla mitään muuta kuin jossain myyntityössä tai niinku tämmöistä, tai niin kuin sillä, ei minä sanon, että myyntityössä välttämättä pelkästään, mutta siis semmoisessa työssä, missä niin kuin ollaan jatkuvasti eri ihmisten kanssa tekemisissä, että niin kuin minä vaadin niin kuin paljon kosketuspintaa, että silloin minä viihyn, kun mulla on niin kuin paljon asioita, mistä tarttuu ja niin kuin läpyttää kaikkien kanssa ja käydä morottamassa niin kuin monta eri ihmistä, että tavallaan semmoinen niin kuin hirmu sulkeutunut piiri vaikka, niin se on niin kuin tosi vaikea minulle niin kuin kuvitella viihtyisäksi ympäristöksi, mutta et varmastikin niinku sitä kautta, ja kyllähän se niinku näkyy varmaan työn tuloksissakin siinä mielessä, että en miettien, niinku tiesin Kari Karjalaisen varmaan nimeltä 6 vuotta sitten niinku ainoana Suomen kuntajohtajana suurin piirtein, en tiennyt ketään muuta. Että siihen nähdään, että tällä hetkellä, että vaikka miten paljon on Suomen kunnissa vaikka, niin paljon tosi iso verkosto ja miten monen kanssa on tutustunut ja niin kuin pystyy heittämään niin kuin ihmisten kanssa juttelemaan muustakin kuin työasioista, niin kyllähän ne tulee vaan sieltä niin kuin työn tekemisen piireistä ja muista. Ja mielestäni me pidän sitä ihan niin kuin semmoisena niin kuin iloisena saavutuksena, että me on myyntimies, kelle lukkee jonkun, edes muutama asiakkaan puhelimessa jotain muuta kuin älä vasta, Petja soittaa. Miten se, jos ihminen ei ole ihan niin kuin sosiaalinen kuin sinä, että on pikkusen eri puusta veistetty, mutta haluaisi kuitenkin niin kuin rakentaa, olla mukana monessa, mutta nyt kun empin, ja pystytkö antaa jotain vinkkejä, että millä tyylillä siellä itse koet, että on niin kuin päässyt solahtamaan porukoihin, ja onko joskus myös päinvastaisia kokemuksia, että on tullut vähän niin kuin torjuntareaktio, että mikäs jamppa tänne tulee kädet heilua. No on niitä torjuntareaktioita tullut kyllä monesti, ja kyllähän moni, niin kuin sitten, kyllähän se semmoinen taito on kanssa, että kun pyörähät johonkin niin kuin, kahvipöytäkeskusteluun, sitä niin kuin takkaa pyörähät itse siihen suoraan noijamman pöyttä vastaan ja kertomaan, että no moi, että niin kyllähän sitten joskus huomaa sillä tavalla, kun ne kääntyi ne kupiset, että okei, no nyt oli väärä pöytä, ja ei kun kääntyi ympäri, minä palkin sitä lähdössä, että kyllä semmoinen niin kuin nopea tilanne tajuu sitä, että kuulunko, olenko tervetullut vai enkö ole tervetullut tavallaan. Se on mielestäni aika niinku oleellinen, että se pitää vaan niinku rikkoa se keksi saman tien, että sinun pitää päästä niinku jollakin tavalla sisään. Mutta kyllä minä niinku sanoisin, että jos kiinnostunut jostakin asiasta, ihan sama mikä se asia, onpa se harrastus tai työ tai niin joku
mikä tahansa juttu, niin et sinne menee rohkeasti niin kuin kädet savessa tuomaan jonkun oman pienen juttusa. Me vaikka nyt kun ollaan tätä motorossipuolta vedetty vaikka nyt mitä 50 vuotta suurin piirtein, niin kyllä niin kuin yrittänyt se, että kuka tahansa haluaa tuoda jonkun pienenkin jutun. Että tulee talakkoissa niin kuin laittamaan 5 metriä aittaa pystyyn, niin tervetuloa ja tuu ihmeessä tekemään. Ja ihan sama mikä se pikkuinen juttu on, niin tavallaan menee rohkeasti antamaan sen pienen osan itsestään, niin sieltä ne niin kuin jääpinen nimet mieleen ja kaikkein oleellisinta verkottumista, että aina pitää olla aito itsensä ja rehellinen, että jos lähtee niin kuin kertomaan legendaa itsestä, että niin kuin puhutta jossakin kahvipöydästä, golfista ja sit menet siihen, että no itsellähän on HCP 3,5 ja Euroopan tuuriakin jossain vaiheessa. No ei se mitään, tuu ensi viikolla pelaamaan meidän kanssa, niin sitten on jo hittonutkin. Tuo on aika hyvä. 48 niin kuin onkin se oikeasti. Tuo on älyttömän hyvä vinkki niin kuin siihen verkottumiseen, jos niin kuin empi ja mulla ei ole mitään sanottavaa johonkin keskusteluun halusin ja muuta, niin tuo pienen lisäarvon siihen, vaikka että hei, että törmäsin hyvä artikkelin tästä samasta aiheesta, että käykää lukemassa tyyppisesti. Niin silloin niin kuin tämmöisellä tyylillä ainakin itse koen, niin on hirmu paljon helpompi solahtaa ja oikein sen paikkaan, mikä paikkaa. Että vähän niin kuin on niin kuin omassa päässään lunastanut sen pääsylipu siihen porukkaan. Että tämä on oikeastaan aika hyvä ja tätähän tämä niin kuin markkinointi, tätähän tämä on, mitä me nyt tehdään ne. Esimerkiksi. Että tämä on niin kuin toivon mukaan tuottaa jollekin niin kuin lisäarvoa ja sillä ei ole niin kuin väliä, että onko täällä 100 kuuntelijaa vai 100 000, että jos se niin kuin 10 ihmistä kokee, että tämä oli niin kuin mahtava juttu ja kuuntelee jatkossakin, niin se on niin kuin se, laatuhan niin kuin, jos miettii verkottumistakin tai markkinointia asiakkaita ihan mitä tahansa, niin koko ajan enemmän niin pitäisi ymmärtää sitä, että ei se määrä, vaan se, niin kuin se laatu ja ne oikeat porukat ja sillä, niin silloin häviää se tietty semmoinen turha laskelmointikin näistä asioista, että eihän tämä, jos tämä keskustelu kiinnostaa on ihan niin kuin Jonni Joutava, niin eihän sinä mitään, että se on ihan jees. No, todennäköisesti se on kahtanut, avannut sen videostriimin ja kahtanut Vuojärvin lämpöis. Niitäkin on, mutta se on olennaista, että se tuskin valvo työtä sitä asiaa ajatuksen takia. Ei millään tavalla. Niin, että jos tullaan joskus rukkaset tai muuta, niin se ei mitään kohti uusia seikkailuja. Eihän sen kummin. Joo, ei siis tuo on nimenomaan se, että niin kuin mitään ei pidä tehdä minun mielestä sen takia, että voin kumpa niin kuin ihmiset kahtosi tai seuraisi tai niin kuin tekisi tämän asian takia nyt. Ja mulla on nyt tavoite, että kun mietin tämän asian, niin nyt tästä kiinnostuu 15 ihmistä. Mä sille, että sen takia, että just on kivaa tehdä se. Mietin asioita tosi paljon sen takia, että minusta on kivaa tehdä ne. Sen takia sitten tavallaan se, että aina kun tekee jotain, mistä on kivaa tehdä, niin siitä moni sitten saattaa saada niin kuin muutkin saapi. Esimerkkinä voisin sanoa vaikka tuo urheilupeleissä mukana oleminen tai vaikka joku jomakästin tekeminen, niin minusta on hirmu kiva jutella sille ihmisten kanssa. Joo, niin kuin, tai tuoda asioita niin kuin yrittää viihdyttää vaikka yleisö. Mitä nautin itse siitä, että jos minä yritän viihdyttää, vaikka pesispelissä yritän viihdyttää yleisöä yleisön viihdyttämisen vuoksi, niin ei sitä tule niin kuin yhtä mitään. Sitten me rupeaa niin kahtamaan videoita, että miten Antero Mertaranta tekee tai joku jenkkiselostaja tekee juttuja tai muuta. Että kyllä kaikista pitää niin olla se oma kädenjärki minun mielestä. Kyllä. Hyvä. Siihen on meidän hyvä päättää tämän kertainen keskustelumme, että jos jotain jää mieleen, niin tuo loppu oli hyvä summasta. Kiitti tosi paljon Petja vierailusta. Ja kerroppain vielä immeisille jotain, mitä sinusta ei yleisesti tiedetä, vaikka niin monessa mukana oletkin. No mulla on ihan mieletön kuvamuisti ja sitten tähän nykyisen työhön, mitä on 6 vuotta tehty, niin yhdistettynä, niin semmoinen erikoinen fakta, että myös saa laittaa kaikki Suomen kunnat kartalle. Tai ainakin melkein. Ei kun kaikki tai ei. Eilen se oli vielä kaikki, niin saa olla nytkin kaikki. Kaikki. Monta niitä on muuten? 310. Joo, hyvä. Meillä on ihan varmaan vuodenvaihteessa taas muuttuu vähän lukuun, mutta se on noin 310. Kyllä ne löytää niin kartalla paikkansa, kun laitetaan. Siinä voi olla semmoinen. Ja on myöskin aika monessa vierailu ihan oikeasti niin kuin asian vuoksi, enkä vaan läpi ajanut vaikka. Mutta maantiede, niin sen osaaminen. Testataan joskus tuo. Testataan. Milloin vaan lähdetään niin Suomen maantiede kilpailuun. Rasiallinen nuppineuloja ja plankku Suomen kartta ja saa suorittaa. Hei, hyvä. Kiitos vielä kerran. Lopuksi vielä, että jos joku haluaa jatkaa sun juttua, niin mistä sä oot kiinni?
No, niin kuin mainihin, niin IG on semmoinen, mistä me tykkään sinne vaan, että IG at Pet ja Victor. Että siinä tuli samalla toinen nimi myöskin kerrottu. Ja sitten linkkarista löytää kanssa tai Facebookista, mutta Twitterissä on tosi huono, että sinne ei kannata laittaa viestiä, kun saatan puolen vuoden päästä vasta. Niin, mutta IG, linkkari, Facebook, sähköposti, petja.vuojärvi@claudia.fi. Noniin. Näillä eväillä, ottakaa Petja Victor seurantaan näillä puheilla. Hei, kiitos tosi paljon ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Eli huhtikuuta 2021 tässä elettiin, sitä taisi jäädä aamulla mainitsematta. Ja ensi viikolla, mikäli suunnitelmat pitävät paikkansa ja miksi päivät pitäisi, niin puhutaan rahasta. Mahtavaa, tuotko mullekin? Kiitos ja moi.